jaksoja löytyy oikeastaan kaiken ikäisille. Tervetuloa Bugikartingiin! Tätä tuossa roisen. Aleksi, sä oot koko ajan nyt, mun mä en pysty sua kuvaamaan. Puru! Koko ajan tulee. Isä. En mä tiedä. Käännä ylös alaisin se pussi ja tiputa kaikki maahan, niin sitten on herkuteltu. Siinä. Mut pussi otetaan pois, ettei ne vaan pussi etetä. Nonni. Ota se pussi! Joo. Onko vielä?